No mutta terve! Kelkkamais sulle katsomaan uutta talvietettavaa kypärää ja tässä nyt on, kun on vähän tämä tie. Monenlaista keliä, välillä lentää rapaa, välillä se taivaan jäässä. Ja tämä on kaikki mikä tässä on, niin todennäköisesti kuuraa. Viime yönä on satanut pikkusen vettä. Ja pakkasta oli toisessa päivänä varmaan 10 astetta. En yhtään ihmettele, että on liukasta. Ja nyt ollaan otettu talvimoottoripyöräily ajoharjoitteita. Olen kytkenyt tarkoituksella luistoneston pois. Eli nyt on takarenkkaan hallinta oppitunnin aiheena ollut ja sen luiston menettäminen tai pidon menettäminen. Harjoitteet on tullut 1A, 1B ja 1C, eli oikealla kaartuvassa kurvissa takarenkaan pidon menetys. 2 kertaa 2A ja 2B, eli vasemmalle kääntyvässä. Nyt seuraavaksi jatkan 3A, 3B, 3C kenties, 4A, 4D, eli kytken luistoneston sekä vasemmalle että oikealle. Eli 10 harjoitetta tulee kaiken kaikkiaan tällä matkalla. Toivottavasti tie pysyy samassa kunnossa, että kun kunnan raja vaihtuu, niin Rovaniemen puolella saattaa olla, että siellä on kylvetty suolaa. Ainakin Nelostiellä on kylvetty, mutta tuskin tällä Muurulla Aavasaksatiellä. No niin, pysykää vähän kanavalla. Ja tuosta nyt näkee syytä, että miksi takarenkkaista pito häviää. Siellä on vain laajoilla nastoja, että tuossa keskellä nyt ei kovin montaa nastaa ole. Eturengas pitääkö tauti? Mutta siellä onkin kryppytäkki ja kryppyjen päällä nypit. Elikkä tässähän on se kryppytäkki. Elikkä nappula rengas ja kryppyjen päällä nypit. Elikkä nastoja. Taas luistonesto päällä niitä harjoitteita. Sanotaanko heti, että se 4A oli lähteä lapasesta. Eli tuossa Kuijasvaaran tieristeyksessä tilannenopeus liian iso. No, siinä oli pakko lyödä ne tassut maahan ja niillä vähän hantlata, että ne pysyttiin tien päällä. Vauhti ehkä siihen kurviin oli joku 60 ja näytti tämän näköiseltä. Kuten tässä näin, että paikkapaikoin on sulana ja paikkapaikoin jäässä. No, mitenkö päästiin kurviin, niin jäässähän se oli kautta ottaa. Eturengas pitää tosi hyvin, että se ei ole kertaakaan yrittänyt lähteä alta. Nyt olisi tarkoitus vettää Kaitajärven tien kautta Kotakulhaa ja sieltä Hirvaalle. Ja tällä rastilla on ne väistellä kenties hirvikoiria, hirvimiehiä ja niitä hirviä. Elikkä 7B, 7C ja onko se 8A, se hirvimiehen väistäminen. Niitä kovin montaa niitä hirvimiestä ollut, että yhtä piti tien päältä, tai se oikeastaan väisti minua. Katsotaan, että kumpi väistää kumpaa, mutta sehän väisti minua. Eli sekin harjoite meni pilalla ja kaksi hirvimiestä oli autossa, että niin sitä ei voi laskea, mutta aika rauhallista hirvimiesten osalta näyttää olevan. Todennäköisesti ne on kaikki hirvet saaneet ammuttua, että saattaa niitä nulppoja, eli vasikoita juosta vielä joillakin. Mutta nehän kasvaa kilon per päivä, että niin
mitä myöhemmälle menee, sen isompi se on. Mut tuossa, mutta ei sitä ole paikoilla vielä tarttunut, että substrooppiset kelit taitaa olla 3-4 astetta vieläkin. Kylmä ole lähtäkkä. Nyt oli pluikkaan oloinen kurvi. Eturengas pitää hyvin, mutta takuunen taas lähti. No aivan jääs. No, onneksi on tutun oloinen tie, että jos tämä kurvi pelkästään olisi jäässä, niin kyllä mä jopa, että tuolta olisi löytty. Onneksi tämä meni tuossa pikkusen aikaisemmin meni jäähän, että ja sitten kun tämä on vähän tämmönen pyöreä, niin takarengas aina yritti tuonne, mutta onneksi sillä lajalla niitä pikkusen niitä nastoja, että ne jonkun verran kumminkin piti. Tässä nyt näkyy aivan selvästi, kun eturengas on. Täällä on takarengas, kato, mennyt pikkusen eri laittaa. Joo, no eihän tästä ole kuin 7 kilometriä isommalle tielle, niin se on varmaan sulaa. Tätä oikeastaan lähdettiin hakkemaan näitä talviajoharjoitteita raskaalla seikkailumoottoripyörällä. Pysykäähän kanavalla, mennään sinne kelkkamessuille jahkaa ehittään sinne, saattaa mennä tovi vielä. Nyt ollaan otettu luistonesto päällä, niin takarenkkaan pidon menetys. Se lähtee puskemaan vasemmalle. Että 23 kertaa nyt otettu ja nyt tuntuu, että ne alkaa niin heti tulemaan vastaanhojaus. Eli saadaan pyörä kulkemaan suoraan. Johtuu siitä pyöreä tie ja eturengas nastutettu paremmin kuin takarengas. Menee välillä kuin kärpäkoira, että ne eturenkkaan ja takarenkkaan jälki saattaa olla 10 senttiä toisistaansa. 4 kilometriä matkaa, että olisiko tuosta 2-3 kilometriä tultu. Ja eipä siinä 30 lujempaa uskalla hurjastella, että ne muuten lähtee lapasista ja hatelikko kutsuu. No niin, puhaletaanpa vähän sen ja jatketaan matkaa. Takarengas ei pidä, ei vähäkään. Yritä tässä nyt tän ajaa johonkin. Ja nyt näyttää, että tämä liukaskelikurssi loppuu, että ne on vaan 18 ja sulanahan tuo tie näyttää ole. Vaikka radiossa vasta sanottiin, että täällä on liukkaat tiet, alijähtynyt vettä tätä, mutta ei ainakaan täällä. Täällä nyt on 3,5 astetta. Että tuossa missä tie oli jäässä oli 2 astetta ja näkihän se alkoi semmoista höyryä noussa. No niin, eihän sillä ole yksi huijahaus, kun me ollaan Rovaniemellä sillä snökuutterimessuilla. No niin, tai ei täällä olla kelkkamessuilla ja vähän kyllä arveluttaa, niin näyttäisi olevan HD-miehiä ja kilvistä päätelleen itäsuomalainen. 5-1, eikö se ole Murmansk?
Aika paljon täällä on porukkaa. Ainakin parkkipaikat on täynnä. Ja näytänpä katsomassa, että löytyisikö sieltä sitä kypärää. No, mieppäile, että ei taija löytyy. Tai mistäpä tuon tietää. Kattomalla sen näkyy. Täällä Toura tekee osasta ja tästä iskarista väitti, että nyt tulisi ensi vuonna tulisi ESA-järjestelmää ja väitti, että samanlainen kuin kelkassa, että siinä on tuossa akselilla pronssihela, joka ottaa akselilta jää pois, ei mene se Stefaa sitten paskaksi niin kuin originaaliversiossa. No niin, ja kelkkamessulla käyttiin. No ei saa vaan hukkaan mennä, että tämmönen turha teki katalogi englanniksi kylläkin, mutta sehän sujuu. Ja Let's Store pipoo talviajaa varten. Ja tosiaan se Touratekin saksalainen kaveri väitti, että näihin pyöriin on tulossa ensi vuonna ESA-järjestelmällä ja talven kestävä, eli samantyyppinen iskariko kelkoissa, eli ei se jää tehdä sitä ongelmaa, rikostaa Steffa. Ja hinnaksi väitti 1000–2000 euroa. Osaan kyllä epäillä, että se on kolmosella alkavan numero. Se on halpa, jos se on kakkosella, kun se on turha tekin vehkeet. Sehän veti tie jäähän, lähi liian myöhään. Olisi pitänyt valoisella lähteä ja musta tie imee valoon, että 70 on maksimi ja takarengas luistodesto potkii jatkuvasti. Etuunen pitää hyvin. No, puolessa välissä ollaan Rovaniemellä tosiaan ja kyllä tässä varmaan tunti menneelleen puolitoista, kun ollaan tukikohdassa. Mutta ei tässä nyt hoppua olekaan.